Hyvää päivää tai hyvää huomenta tai mitä nyt ikinä onkin. Tota, tästä lähtee tämä meidän EPAN rakennusprojekti nytten. Tuohon. Mutta vittu, aivan paskaa. Ei tämmöstä jaksa. Oliko se tupakkaskin? Joo. Joo. Kaikkea löytyy. Terve. Me ollaan saatu auto sisälle ja siivottu tässä sitä ennen tallisilla oikeasti vimosen päälle. Minä siirsin tuon printeri kotelonkin tuohon teidän viereen ja tuolta on pois vähän enemmän tilaa. Se olisi pitänyt aina olla tuossa. No, se sikseen. En tiedä kuinka paljon siellä katsojapäässä kiinnostaa, miten täällä Ruotsin puolella näitä eppoja tehdään näistä autoista. Mullakaan ei ole täysin varmaa tietoa siitä, että miten tämä pitää tehdä ja mitä me joudutaan tekemään. Sen verran mä oon ottanut selvää, tai sen verran mä tiedän, että takatila pitää olla suljettu, eli siellä on vaan niin kuin tavallaan tuo etutila käytössä. Se pitää olla suljettuna sillä, että sinne ei ole pääsyä. Takaovet pitää laittaa lukkoon, että niitä ei saa ulkoa käsin auki, eikä sisältä käsin auki. Ja takalunkkaa ei saa saada auki, eikä ei ulkoa. Ja varmaan ei sisäpuoleltakaan, mutta kun sinne takatilaan ei pidä päästä, niin eipä sitä kukaan varmaan kontrolloi. Joka tapauksessa pakkohan sinne on jättää jonkun sortin pääsymahdollisuus, mutta niiden pääsymahdollisuuksien täytyy varmaan olla niin kuin jonkun ruuvin tai mutterin takana, että sinun pitää oikeasti aukasta jotakin, että sinä pääset sitten tuonne valoja ja muita vaihtamaan sitten tuonne perälungan puolelle. Ja nopeus pitää rajoittaa, sen mietiän. Se pitää olla 30 kilometriä tunnissa. Oletettavasti me nyt tähän hommataan route-kartti tai sitten, en muista sitä toista, elektroninen rajoitin, mikä tarkoittaa sitä, että sinne pannaan tuonne kaasupolkimen väliin vaan palikka, joka yhdistyy käniväylään ja varmaan se lukee sitä nopeustietoa ja sitten kun kaasua painaa, kun tietty nopeus tulee, niin se ei enää kaasua sinne lisää sitten. En todellisuudessa tiedä, miten se tapahtuu. Tämä auto on neliveto, niin meidän ei tarvitse huolehtia siitäkään mitään, koska painosuhde täytyy minun mielestä olla 60-40 vetävillä pyörillä. Eli jos olisi takavetoauto ja moottori on eessä, niin oletettavasti meidän pitäisi laittaa taakse painoja lisää, että me saadaan peräpää painavammaksi kuin keula. Ja voitko olla nyt vähän aikaa niiden kanssa? Voitko olla vähän aikaa niiden kanssa? Sen enempää ei ole tietoa. Me ajateltiin, että me lähdetään nyt tätä meidän projektia sillä lailla tässä tekemään, että täällähän tässä on kaiken maailman kosmeettisia vikoja ihan helvetisti. Niitä me en mä lähde nytten korjaamaan, koska me tiedän, että kun tuo jantteri, joka tuossa on, niin se lähtee tällä ensimmäisen kerran ajamaan, niin se ihan varmasti sillä johonkin. Ja ne on rutussa nuo keulat, eli ne on ihan sama, vaikka ne nyt tässä alkuvaiheessa on kaikki. Tässä kesän aikana sitten mahdollisesti korjataan nuo lokasuojat. Me ajattelin, että me tilaa uudet lokasuojat, tarvikelokasuojat. Tämä nyt olisi ehkä vielä pelastettavissa tämä lokasuoja, en tiedä, täytyy nyt katsoa, aika ruosteinen se on, mutta mitä ne maksoi? 46 euroa, kohan oli kappale Aerolla nämä lokasuojat, niin me ajattelin, että se on ihan se ja sama ostaa uudet lokasuojat tuohon sitten ja maalata ne. Se joudun joka tapauksessa maalaamaan tämän kokonaan, ja jos me ei tarvitse pohjatöitä tehdä siihen niin oikeastaan juuri mitään siihen uuteen lokasuojaan, niin se on huomattavasti helpompi. Sitten mitä vikoja tässä on, niin oikeastaan voitaisiin lähteä käymään läpi näitä hommia. Sisustaltahan tämä on suht koht siisti, helvetin paskanen, mutta se hoituu putsaamisella. Ratin, niin ajattelin, kun mulla on noita ratteja vaikka kuinka paljon, vaikka minkälaisia Audi-ratteja, niin tuo ei ole kauhean hienon näköinen, niin me varmaan vaihdetaan se. Ja
Penkki oli tosiaan rikki. Ei ole aivan hirveän paha. Ja tuossa kun me on tätä nyt käyttänyt niin sanottuna kakkosautona tämän kevät-talven, niin tässähän on tämmöiset hienot sähköiset säädöt tuolle penkkiin ja täällä joku juttu liikkuu ja tulee ristisedän tukea ja muuta, niin käytiin tuossa passia hakemassa, niin se sanoi itsensä irti. Sitä pääsi joku ilma tai joku pois. Radiohan meillä ei toimi, tai toimii radio, mutta se on aina, siinä on aina koodi. Tässä tulee aina safeit päälle. Joka kerta sanoo, ja se johtuu siitä, että on tämän jo irrottanut kerran, ja en tiedä mitä täällä on joku aikaisempi omistaja jossakin vaiheessa tehnyt. Siellä on se virtajohto, mikä tulee, niin siihen ei tule virtaa ollenkaan. Katoin sulakkeeseen tulee virtaa, mutta tuohon virtajohtoon, mikä tuonne tulee, se on aika paksu, niin sinne ei tule virtaa. Tästä tuli, virtakaapeli tulee jatkuva, siis virtalukolta tuleva virta tulee tuohon ja lähtee mustalla kaapelilla tuonne taakse käsin ilmeisesti ja menisikö tonne takaa vahvistimelle, tai siis vahvistin, mikä siellä nyt on. No sitten täällä on tämmöisiä pieniä ongelmia. Sisävalot ei välttämättä toimi aina. Volttimittari, mikä tuolla näkyy, niin se näyttää ihan mitä sattuu, kun vähän kopauttelee, niin se saattaa joskus silloin tällöin loppua toimimasta, tai sitten se tasaa itsensä siihen, mikä se on. Eli tuolla ei ole mitään merkitystä. Me olen mitannut tuolta ja kaikki toimii. Tai siis niin latausvirta on se, mitä pitää olla. Moottorihäiriövalo meillä palaa, jos on palannut siitä lähtien, kun me on se ostanut. Tämän vehkeen. Siellä oli koodi tolle nokka-akselin asentotunnistimelle, muistaakseni. Ei mikään iso homma. Auto pelaa, pystyy ajamaan ihan täysin. Sitten meillä on ollut pieniä vikoja tuon jarrujen kanssa. Kolisi tuo jarru tuolla etupäässä, mutta tähän on ilmeisesti jossakin vaiheessa vaihdettu uudet jarrut eteen. Mitä siinä oli laitettu? Ne oli laitettu uudet laakerit, oli laitettu eteen. Kytki oli vaihdettu tai pitäisi olla uusi ja sen oikeastaan tuntee siinä kun se ottaa oikeasti kiinni. Ja näissähän on varmaan kaksoismassa vauhtipyörä olemassa ja minä luulen, että sinne on vaihdettu myös vauhtipyörä kiinteäksi, koska tuo kytkin on nykyään semmoinen, että kun olet tottunut kaksoismassa vauhtipyörään, että se on aika pehmeä, niin tämä on semmoinen aika kova. Että kun päästät kytkimen, niin se saattaa vetaasta sillä lailla. Ja vaikuttaa siltä, että se on ainakin niin kunnossa. Lisävalo on tuolla keulalla. Tässä oli joku nappi. Täällä on tämmönen tähän, mikä tulee tuohon jalkotilaan, niin täällä oli nappi, mutta ei se ole kytketty mihinkään. Ja mitäs muut? No, mittarivalot vilkkuu ihan mitä sattuu. Tässäkin tulee pätkä siitä. Ja siinäpä oikeastaan, onko kaikki viat, mitä me ollaan, siis semmoiset yleisimmät viat on. Sähkövikoja tässä on aika paljon luultavasti. Ja niitä me lähdetään nyt varmaan ensimmäisenä selvittää. Ovi irti. Joo, tässä joo. Kuskin oven pahvi on irti hieman. Täällä on tapahtunut jotain, koska täältä puuttuu ruuvi kokonaan. Ja tämä ovi, niin tämä ei välttämättä aina aukea, niin kuin nytkään se ei aukea, kun sitä pitää vetästä niin oikeasti paljon, että se aukeaa. Tuokin. Että sekin pitää selvitellä. Sitä on varmaan käyty siellä kattelemassa jo meitä ennen, että katsellaan sitten, että mitä tapahtuu sen kanssa. Mutta kuten yleensä niin nuoriso haluaa stereot ensimmäisenä, mitkä pitää laittaa, niin sillä me ajattelin, että me lähdetään nyt katsoa nämä sähköviat tästä ensimmäisenä pois, tai sähköviat ja viat, mutta nuo ongelmat, että mitkä on, että me saataisiin tuo radio nyt ainakin toimimaan sillä lailla, että se olisi jatkuva virta, koska jos tähän vaihtaa joskus vaikka radion, en tiedä, että pitääkö se vaihtaa, luultavasti se pitää vaihtaa joku hienompi soiti, mutta jos me nyt saataisiin tuo radio ensimmäisenä vaikka pelaamaan sillä, että se ei aina itsensä nollaisi, että se olisi jatkuva virtakin, niin se olisi niin semmoinen aika hyvä. Varmaan käytetään tuo mittari irti ja katsotaan. Lueskelin tässä, että näissä tahtoo olla ilmeisesti mittarissakin jotakin
konkkavikoja tai vastaavia on noissa. Ilmastointi pelasi. Ainakin tänä päivänä tuntuu pelaavan. Joo. Täällä on ajettu 348 000 tällä hetkellä. Öljyt oli vaihdettu, joo. Että sinänsä niin hyvän oloinen auto. Aika huonosti pietty, mutta varmaan niin mekaanisesti ihan ok kunnossa. Moottorissa muuten oli pientä sanottavaa. Huohottaa ihan helvetisti, tai huohottaa ihan helvetisti. Joo, kato, meillä on täällä tämmönen... siellä oli semmonen suoi. Se on varmaan sen takia, että se lämpenee. Näillä keleillä ei tarvitse lämmetä. Aivan hirveästi. Niin, siinä on varmaan se, siis se PCV-venttiili. Siis me katsoin, että tässä mallissa se on semmonen joku semmonen, vaan semmonen pikkunen semmonen tavallaan toisioventtiili. Jossain huohotuksen syövereissä se on, en tiedä missä. Pitää nyt alkaa sitäkin katselemaan. Suuttimet. Tai suuttimen tiivisteet vuotaa ihan helvetisti. Jokainen suutin aivan märkänä täältä. Ne täytyy vaihtaa. Käytetään suuttimet pois ja vaihdetaan tiivisteet sinne. Mulla taitaa itse asiassa olla uudet tiivisteet tuossa. Joo, täällä on jotain tämmöisiä omia kytkentöjä. Tämäkin ei. Tämä vakiohan tämä ei. Tämä tänne kuuluu. En tiedä, että mikä on tämä laite olemassaan. Akkulaturi on näköjään Tefan mallinen. Oikein hyvä varuste tämmösiä. Lamppu on vähän kärsinyt. Tää on joku vähän tuollaisella epoksilla pikkusen korjannut. Ei nyt varmaan hirveä haitallinen ole, ainoa, että sinne kosteutta kertyy sen takia, että tuolla on varmaan reikä jossakin tuolla. Lamputhan näihin aivan hirveän kalliita ole ja aivan ikinä en ole ajanut niin paskoilla lampuilla, siis niin valoilla mitä on ollut, mitkä tässä on. Ja niin kuin tultiin, oli huono keli, niin aivan järjetöntä. Ei nähnyt käytännössä mitään. Sitten kun laitat tuon lisää pitkän päälle, niin tulee niin oikeasti valo ja taivas on. Tai siis niin, aivan kuin aurinko paistaisi ja panen pitkät pois päältä, niin aivan kamala. Huomasin tuossa just, että täällä on näköjään Xenonin lampukki. Ja mie luulen, että nämä on nämä Xenonin lamput, mitkä tässä on. Mä on ihan niinkö... No ihan varmaan alkuperäiset, vaikka tämä nyt tämä meidän pallasti on tässä vähän tämmönen outo. Mie en tiedä, onko tässä saatana vielä jos tässä on tupla Xenonit, niin ei ole tupla. On! Hellan lamppu, niin siksi sitä on varmaan haluttu korjatakin tuota. Joo, mutta vaikka ne on kuinka Xenonit, niin ne on aivan hirveän paskat. Aivan kamalat. Siellä on vähän tehty. Joo, siellä on tehty. Huomaa sen, että tämä on ollut jotakin rakennusihmisellä tai raksamiehellä tämä autotalo. Kilpi on laitettu peltikattoruuveilla ja Milvakken kynä löytyy, merkkauskynä löytyy, tuollainen maalikynä. Laturi näyttää suht koht uudelta. En tiedä, että onko sitten haettu tuota sähkövikkaa sillä, että luulen, että tuo on aika uusi tuo laturi, koska se on sen näköinen, että se olisi vaihdettu. Se sanoo se. Moniurahiinakin näyttää ihan hyvältä ja kaikki näyttää ihan ok koneen puolesta. Minä luulen, että tämä on ollut semmoinen auto, että sillä on haluttu oikeasti ajaa. Tai sillä on vain ajettu ja se pitää olla mekaanisesti kunnossa. Joo, mutta otetaanpa katselemaan sitä sähköpuolta nyt seuraavaksi. Että mikä siellä on vikana. Sen stereoiden kautta. Tässä alettiin nyt katselemaan ensimmäisenä tätä perälunkkaa ja minun se epäilys siitä, että se johto menisi tänne taakse, niin ei se pidä paikkaansa. Täällä näkyy tämä punaa-keltainen johto, niin se tulee tuonne ja jossakin vaiheessa se täytyy yhdistyä tuohon, kun se otti sen johon tuolta irti tuolta, niin tuo loppu pelaamasta tuo. Mutta positiivisia yllätyksiä tulee lisää tässä koko ajan, että kannattaa ostaa tämmöisiä autoja. Löytyy kaapelit täältä, oikein kunnon tämmöiset käynnistyskaapelit. Mulla on just tuossa vähän aikaa, muutama päivä sitten mietin, että pitää käydä kyllä hakkeen kunnon käynnistyskaapelit, kun Audio tuossa eli uloskäsin. Mens loppua virta, mutta nyt ei tarvitse näköjään.
Sieltä ei löytynyt mitään ihmeellistä. Nämä ehot on tullut löystöltä. Näkyykö silikooni? Ne menee kuule tuonne... Ne menee tästä. Eikö ne menee tuonne. Kato tonne. Träko kuule. Ne menee sinne. Ei saako paljon luukku kiinni. Alkaa olla ilta jo niin pitkällä, että jatkamaan huomenna. Ei jaksanut enää tänä päivänä. Ei niin kaukaa ihmetellä se tuo. Mikä tuo nyt on? Moottorin kanssa, että mikä sillä oli. Ja noitten biisen on. Ei ne niin kauhan kalliit ollutkaan näköjään. Niin luulen, että olisi maksanut oikein paljon. Joo. Jatkamaan huomenna ollaan selvittelemään, että mikä se johtohärdelli tuolla oikein on. Tää purkaa tuo kojelalta varmaan melkein Ossi. Kyllä. Joo, tässä on tehty vaikka ja mitä. Täällä on vaikka ja minkälaista juttua löytyy täältä. Tätä on joku muukin joskus yrittänyt korjata. En tiedä. Mutta se on mielenkiintoista. Sitä on moni käynyt. Niin just joo, sen muista pitää vielä tähän ennen kuin mennään yöpuulle, niin lattia on täältä ihan litimärkä. Se on ihan litimärkä tuonne eteen asti. Piti muuten katsoa, aukaisepa se konepelti vielä nyt tähän ennen kuin... Onko meillä tukossa joku nuo jutut tuolla? Joo. Tappa tuo pois tuosta. Tämä pitäisi saada. Älä revi. Ei saa repiä mitään. Ei saa repiä mitään niin kuin sillä väkisi. Noin, se pois ja... No aika paljon. Joo. Melko varmasti johtuu siitä, miksi meillä on tukossa tuo... Tai miksi lattia on märkä, niin on tästä. Tästä. Täällä on semmoset... Tai pitäisi olla semmoset... Mistä se vesi valuu ulos tuonne. Niin luultavasti se, kun se vesi ei pääse valumaan tuonne, niin tämä tulee täyteen ja sitten se valuu tuonne. Joo, senkin voi vaihtaa varmasti. Siellä on muuten joku sensori tuolla, että ole varovainen ota pois sen. Mamma huutaa saunaa, me lähdetään nyt saunaan. Jaha! Tässä on tehty vaikka mitään muutakin kuin pelkästään tätä juttua, mutta tämmöset, ne ei ole tähän mikään oikeat, niin näillä mitä mä viimeksikin sain tätä näköjään aivan nätisti pois. En tiedä, että saanko niitä enää sitten pois tuolta näköjään sen jälkeen, kun ne on sieltä otettu pois. Niin saanko niitä enää ollenkaan sieltä pois. Se tarttuu tuonne kiinni. No, joka tapauksessa. On tämä nyt täältä ensinnä helvettiin tämä koko systeemi. Noin. No niin, radio on nyt pois. Täällä tosiaan tämä oikea virtakaapeli. Keltainen, niin tähän ei tule virtaa ollenkaan, enkä tiedä miksi. Sitten täällä on tämmönen musta johto, josta tuli virta. Joo, se olikin musta johto, josta tuli virta. Ja sitten täällä on tämmönen punainen. On mä nyt 5 säikeistä tämmöstä 2,5 neliön. Tätä käytetään Ruotsissa talojohtoina. Siis käytännössä samanlaista johtoa. Meillä Ruotsissahan saa käyttää pehmeätäkin johtoa noissa talon sähköissä. Tai ainakin ennen saanut ja oletettavasti saa vieläkin. Ja olettaisin, että tämä on semmoista johtoa. Mutta alkaa nyt selvittelemään, että mihin nämä johot menee. Me yritin tämän viimeksi selvitellä, mutta se menee jonnekin tänne. Mutta nyt tämä koko paska purkaa, että me saan sen selville. Tämähän lähti kans täältä muistaakseni pois jollakin systeemillä. Mutta minäpä puraan tämän nyt kokonaan ja sitten katsotaan, että mitä tapahtuu ja missä se meidän vikaa mahdollisesti on. About tunti siitä, kun me lopetin tuon filmaamisen viimeksi, niin me ollaan tässä tilanteessa, että mä oon saanut sisustan kokonaan pois. Ja sen johon, mikä meillä lähtee tuo punainen johto, niin se on tässä. Ja sitten se musta johto, mikä tänne tuli tonne, niin se tulee tuolta jostain. En ole vielä katsonut, että mihin se menee, mutta tänne se näyttää menee. Ja se menee tuonne
75X, mikä tarkoittaa sitä, että se on tuolta virtalukolta tuleva virta. Eli en tiedä miksi tämä on tehty tällä lailla. Ja miksi tuonne ei tuu virtaan. Mutta osa syy siihen, että miksi sinne välttämättä tulee virtoja, niin voi johtua myös siitä, että katsotaan tätä mattoa, niin täällä on pikkusen märkä tämä. Haisee niin saatanan paha. Niin sillä mä otin tuota koko sisustaa nyt niin pois. Että minun tarvitsee enää purkaa tuosta tuo keskikonsoli vähän, niin saan koko tuon maton pois. Minä varmaan sen painepesurilla sitten pesen tuon koko helvetin maton, kun se on noin märkä ja paskainen hommeissa ja kaikkea mahdollista. Niin saadaan vähän tuo sisusta pikkusen raikkaammaksi. Haisee semmoiselle jännälle semmoiselle vähän metallin semmoiselle, en oikein osaa sanoa. No kummalliselle pahalle kuitenkin tuo nyt, kun otti nuo penkit ja kaikki pois tuolta. Ja tosiaan se syy siihen, että miksi tuo on märkä tuo matto, niin sehän on ihan varmasti se, että tuolla on mennyt tuo, samoin kuin täälläkin, niin nämä reijät aivan täynnä moskaa. Niin se tulee täyteen tuo ja sitten se valottaa tuonessa. Ja luultavasti se on ollut sopivasti nyt viimeksi, kun poika sen pesi. Ja oletetaan, että se on ollutkin, niin se on ollut sillä lailla sopivasti könöllään tuonne käsin. Se kaikki vesi on valunut tavallaan tuolta myös tänne näin, niin se on, kun tämä on täältä aivan täynnä, aivan umpi täynnä roskaa tuolta. Poika otti pois tuon raitisilmasuudattimen kotelon ja nyt näkee niin oikein hyvin se, että miksi se on vuotanut. Sitten siinä raikkari kotelosaa, niin otan vaan pois sitä se raikkari kotelosaakin, niin tämä tiiviste täällä mikä on, niin täällä paljon tiivistettä enää ollut. Ja sitten täällä on reikä. No sehän vuotaa tuostakin sitten kun se menee, niin kaikki paska tonne sisälle. Ja pitääkö jostakin yrittää hommata uusi raikkari kotelo tai ainakin nyt koittaa paikata tuo, mitä muovia tämä oli. PPS. Mutta joo, mietä ja nyt alkaa vielä ottaa ton keskikojelauan systeemin pois. Mie luulen, että mie saan ujutettua tuon maton tuolta alta sillä, että mie saan sen kokonaan pois. Niin se olisi kaikista mukavin, kun sen saisi pestyä kokonaan tuon maton ihan painepesurilla ja vaikka jollain pyykinpesuaineella. Niin, saadaan vähän tosiaan fressimmäksi tuon sisusta sitten tästä. Sitten vähän tuossa jo kattelin, että miten minä saisin nuo penkit, kun nuo penkithän pitää kaataa. Tai siis nämä penkit tästä täytyy kaataa sillä, että se tulee suoraan. Niin mietin, että jätäänkö tuota takapenkkiä ollenkaan tuonne. En tiedä, että tuleeko sieltä airbagin koodeja, jos minä en laita kytken noita tuonne. Ja tosiaan minä en tiedä, että aiheuttaako nuo airbagin koodit nyt sitten mitään ongelmia siihen, että sitä ei saisi katsastettua tuota autoa. Niin en tiedä sitten, että pitääkö traktorissa olla nuo airbagit vai ei. Mutta oletettavasti mennään sillä oletuksella, että kaikki turvalaitteetkin pitää toimia, mitkä tässä on ollut edelleenkin, vaikka sitä tulee EPA. Moottorihäiriövaloa, sitä minä luulen, että se saa pallaa ainakin jossakin määrin, koska osassa, miten tehdään nuo hiastukset näihin, niin niissä se voi olla, että se alkaa se valo palaamaan, moottorihäiriövalo siis. Joo. Kyllä. Mutta minäpä jatkan tässä vielä ja katsotaan, jos minä saan tuon maton tuolta pois. Laitan pesemään sen ja ei tässä sitten oikeastaan mitään muuta. Samalla kun tuon maton ottaa pois, minä veämään nuo kaapelit, kaikki nuo virtapiuhat passolle ja vahvistimelle tai vahvistimelle. Passo tähän kulma piti laittaa. Joo. Semmonen radikaali ratkaisu tehtiin, että tähän asti oli olemassaan tuo leikattu tuo matto, niin minä sen leikkasin nyt tuosta noin vaan yksinkertaisesti poikki. Sehän meni tonne alle ja minä ajattelin, että jos minä alan ottaa tämän boksin pois, mutta eihän me voi ottaa tuota boksia pois, kun mulla on ilmastoinnin kaasut ja kaikki tuolla paikallaan ja ilmastointi tuntui toimivan, niin en mä ala siihen koskemaan. Sitten tämän boksin, se tuo yläosa tuossa, niin siitä lähti se tiivistekin helvetti. Se oli aivan märkäinen ja mätääntynyt sinne se. Ja että saa nähdä, miten senkin saa nyt sitten korjattua. Mä pitäisi tämä matto nyt kyllä minun mielestä tulla pois täältä.
Tätä vähän nostettais nätisti jostakin ja peittäis tuolta. Noin, kyllä se sieltä tulee. No lirinä käypi ja niin paljon vettä. Aivan lirisee saatan. Tulepa pois sieltä. Hyvä. Painaa aivan. Jumalauta. Tää on vielä porattu reikä lattia, että se menisi tuo vesi pois. Miten me saan tämän tätä poistamaan? Onko tämä paina? Aivan hillitön vesimäärä täällä. Aivan järjetön määrä vettä. Ei helvetti. Aivan käsittämätön määrä vettä. Oi vittu. Tämä painaakin saatana niin paljon, että taas pois täältä. Missä se on mukaan kiinni vielä? Ei jumalauta, tää painaa niin paljon, että siksi se tuntuu, että se ei liiku. Ui! Ja sitten jotakin kautta poistamaan täältä vielä. Ei vittu, painaa aivan saatanasti. Mene sinne. Mene sinne. Mene sinne. Olipa se vain. Täällä menee näitä. No varmaan noita käninjohtoja, mitkä menee. Joo, täällä on ihan tämmönen uima-allas olemassansa tätä vettä. Mihin on ihme, jos on vähän sähkövikoja. Toinen puoli oli yllättävän kyllä ihan täysin kuiva. Siellä ei ollut mitään. Siellä on varmaan joskus ollut vähän vettä tuolla. Tuo boksi on tuossa, mitä minä epäilen, että tuolla on vettä ja tuossa on kosteutta. Ja voitaisiin oikeastaan mennä se nyt seuraavaksi katsomaan ja aukaisemaan, että mikä siellä on tilanne. No niin, katsotaanpa mikä tämän tilanne on, koska kyllähän täälläkin vettä on ollut. Tämä on aivan kosteena tämäkin ollut kuitenkin ainakin jossakin vaiheessa. Niin. Mites tämä aukeaa? Täällä on mietitään mikä boksi tämä nyt oikeasti on sitten, mutta kyllähän täällä kosteutta on ollut aika reilustikin. Mutta se, että kuinka paljon täällä on hapettumaa, niin sitähän me ei tiedä. Täällähän menee itse asiassa näitä virtapiuhoja. Niin. Joo, varmaan joutuu tämän kuule uusimaan. Tai ainakin noita tämä on ollut varmaan aivan täynnä vettä tämäkin saatana. Niin tosiaan tämä oli se mitä minä epäilin, että tässä on vikaa tässä systeemissä, että sen takia tämä koirii ylipäätään se. Tuolla on näköjään tommosia. No, saisin perkele tämän tästä pois. Se on varmaan niin hapettunut nuo liitokset, että tämä ei sen takia lähde edes irti tästä. Äläpä huoli, ei täällä alkoi muutama johto, vaan tossa oli näköjään vähän mennyt. Ei mitenkään pahasti. Tämä on aika happana. Mutta ei varmaan niin hapan, että se mitään haittaisi tuokkaan. Noin. No, aivan kuivaa kaikki. Ei täällä ole mitään. Joo. Oletettavasti tämän boksissa ei ole mitään vikkaa, mutta liittimet on pikkusen ottanut happea itteensä, mutta se nyt ei haittaakaan. Täällä on kyllä vettä ollut täällä sisälläkin täällä boksissa ja se on varmaan just sen verran ollut korkealla, että se ei ole tullut tuonne asti se vesi tuonne piirilevyyn asti. Voi helvetti. Ei voi olla. No, se on. Tämä on yleinen ongelma näissä, kun se menee tukkoon nuo röörit tuolla. Joo, se on ollut oikein käsin tuolla sattunut olemaan tämä kortti. Oi saat. Jaa, ei se ollutkaan tuommoinen. Joo, pane sinne.
No siellä oli joku litra, muutama litra vettä. Oli siellä pari litraa vettä. Pät tyhjentää johonkin pois. Mä otin tuon ekukotelo nytten pois tuosta, että pääsin mä katsomaan täälläkin, että kun mikä täällä on tilanne, niin se on ihan täynnä. Ihan täynnä tuota paskaa tuokin. Mietin, että mistä se tuonne on sitten mennyt tuo vesi tuonne tavallaan tuonne kuskin jalkotillaan, koska täällä on kuitenkin ihan kunnon tiivistä, että niitä voihan se tietenkin jostakin täältäkin tietenkin pääsee juoksemaan varmasti, mutta se on siellä jo tuota vettä ollut kuitenkin tuollakin. Se on sunnuntai-päivä ja tässä on penkkejä ja noita pesty. Ja tulin tässä vielä ennen saunaa vähän kattelemaan tää hommaa. Mä tökkäsin tonne johon. Noin. Menepäs sinne. Tuolla noin. Ja tuolla on tuonne paksu pääsyöttö, joka on saman värinen kuin tämä johto, mikä on tuo radiolle menevä johto. Ja se on tämä linja täällä. Nämä sulakkeet. Kaikki. No sitten minä katsoin täältä boksista, niin oletettavasti se pitäisi tulla varmaan, siis pitäisi tulla myös tuohon. Mutta tuonne tulee virta. Tuo ei ole varmaan joku mikäli ja toi. Tämä on varmaan sama, nämä kaksi on varmaan sitä samaa linjaa tämän kanssa. Tämä näin. Ja sitten, mitäs minä katsoin vielä, täällä on joku pienempikin kaapeli meni jossakin vielä. Meniköhän se täällä? Ei tainnut mennä. Oletettavasti tämä pieni kaapeli, mikä täällä, niin se menee täältä ja menee tänne. Ja tossahan nyt näkyy ihan selvästi, täällä on tämmöistä vihreät. Näin, niin oletettavasti se vika on tässä. Melko varmasti, en nyt aivan 100 varmasti mene sanomaan, että miksi tuohon ei tule virtaa. Ja täällä on tämä, mikä oli veetty tämä punainen johto, koska tuo ei toimi. Niin se oli veetty tänne näin, täällä näin. Täällä on tehty yhdistyksiä. Täällä on yhdistetty tuolla on pienempi johto, joka melko varmasti on tuo johto tuossa. Noin. Ja tämä johto täällä, mikä tämä on tämä, niin sehän on ihan varmasti tuo, mikä tulee tosta lähtee tonne noin. Ja se itse asiassa se jatkuu tonne varmaan radiolle, eli oletettavasti hyvin suurella todennäköisyydellä tuossa on se vika, miksikä radiolle ei tule virtaa ja miksi täällä muutakin kaikki on vähän sekaisin. Eipä tuotakaan nyt olisi niin kauhean helposti saanut tietää, jos ei olisi mattoa ottanut pois. Mutta kosteanahan se on käynyt täällä, niin sen takia kun täällä on tämmöisiä liitoksia, niin nämä tehdään uusiksi, niin luulen, että me saadaan se pelaamaan sitten. En taas tajua, että mikä on järki on tehdä tuolla lailla. En vaan ymmärrä. Miksi helvetissä täällä pitää olla tämmönen johto? Se on nyt saksalainen insinööri päättänyt tehdä sen sinne sen liitoskohan tuolla johdolle sitten. Kyllä. Kyllä tämä tästä pikkuhiljaa alkaa varmasti. Saatiin tosiaan nuo penkit pestyä ja ne on nyt tuolla parvekkeella kuivamassa. Ja se mattokin on nyt. Poika veti siitä pois suurimman osan siitä veestä. Se oli yön tuossa pystyssä tuossa. Eikä yön aikana, kun täällä on pakkasta, niin silloin se ei ole valunutkaan, mutta tuossa nyt sulana oli, niin se ihan tippasi veet. Tämä nyt on kuivannut tämä auto ja muuta. Mutta täytyy nyt lähteä saunaan, katsoa taas sitten seuraavana päivänä jatkaa tätä hommaa. Jos saataisiin tuo matto ja kojelauvat ja kaikki muut takaisin tähän taas sitten. Saataisiin eteenkin tätä hommaa. Päästäisiinkö oikeasti siihen rakennukseen sitten. Jes.